Nagi on ylhäällä täältä. Tiedon. Täysin oikein pitää olla tiedossa. Hei. Ei näe. Ei näe, kun on kato pimeätä. Hiukan. Tunnin Nouhela jätkä on täällä. Onko? Se joka... Joo, se on. Mitä kun nyt joku haluaisi vähän olla terveys, niin... Se on Velton autolla vähän näin keskellä ja korvainen joka mulla on. Meidän menee tähän kruuliinkin. Mitä nopeasti kohta hajoaa? Ei näe, taas hyvä video. Varmana incoming. Huomas vaan mä lähdin. Vittu täällä on tää auto. Sillä olla varmaan viimeinen näin. Varmaan, niin.